Luontorentoutus metsässä tai haluamassasi paikassa, missä on puita. Etsi turvallinen suojaisa paikka luonnosta. Käy makaamaan maahan selälteen. Anna koko kehon painon rentoutua maata vasten. Katso ympärillesi kohoavia puita, puiden oksia ja valoa, joka siivilöityy oksien välistä. Anna katseesi levätä taivaalla, joka on sininen tai valkoinen, ja sulje sitten levollisesti silmät. Hengitä sisään ja ulos. Tunne koko luonto ympärilläsi kuin turvallinen syli. Voit viipyä tässä niin kauan kuin haluat.